Tähän kysymyksiä ja vastauksia videoon on tullut varmaan eniten kysymyksiä, mitä on kertaakaan tullut. Sillä meillä on tänään ollut vierana, minä olen ollut vierana, treeniä tekemässä Suomen nopeimman miehen Viljami Kaasalaisen kanssa. Ja siis niin kuin sanoin jo treenivideolla, niin onhan se 100 metriä on ainakin yleisurheilulajeista se niin kuin kuninkuusmatka ja sieltä niin kuin juoksupuolelta. Ja siis koska teiltä on tullut niin valtava määrä kysymyksiä, niin yritetään pitää vastaukset semilyhyinä, että me pystytään vastaamaan näihin kaikkiin loistaviin kysymyksiin, mitä teiltä katsojilta on tullut, kuten esimerkiksi, mikä sun lempinakki on? Mä oon aika tarkka, tiedätkö, nakeista. Tähänkin voisi vastata pitkään, mutta mun mielestä semmoiset halvat nakit on parempia kuin semmoiset kalliit, kun ne on semmoisia vähän limaisia ja semmoiset kalliit nakit on semmoisia kuivia ja liian hienoja, niin kun ostaa semmoisen euron paketin, missä tulee, ne on semmoiset oikein rivissä ne nakit, ne on muista parhaimpia napsia kylmänä siitä. Ne missä on sellaista kaksi, ne on jaettu sellaiseen kahteen osastoon. Onko ne hyviä nakkeja? Mä en tiedä, onko siinä väliä, onko ne kahdessa, kun sehän on vaan niinku tuplapäkki. Niin. Mutta semmoinen on paras, missä on ne nakit tälleen niinku näin ja sitten ne on siinä niinku tiiviissä kasassa. Joo. Tämä oli meidän pisin vastaus, mitä tulee, ja se liittyy nakkeihin. Otetaan nyt nämä parhaat kysymykset nopeasti pois alta, että onko pikajuoksijat kovia poikia juomaan maitoa? Joku kyselee näistä maidoista aina. No mä en juo itse maitoa. Meillä on saarnattu Junnu maajoukkojen leireille, että laktoosi on vähän pahasta ja mulla on jäänyt se päälle ja mä en oikeastaan juo kauramaitoa kahvin kanssa. Minkälaisia aikatavoitteita sulla on kullekin matkalle tälle kesälle 100 metrille ja sitten tää henkilö jo tietääkin sen, että sä oot nyt kokeilemassa 200 ja sitten vielä 400 metriä. Joo. Yleisesti. No en lähde selittelemään enempää. Sataiselle tavoite nyt tänä vuonna, että pystyisi pitämään viime vuoden tason ja mielellään vähän parempi. Eli 10.30, jopa 10.20 alkuisia aikoja. Ne on sataiselle tavoitteet. 200 tavoite on 20.70 suurin piirtein. Mä juoksin viime vuonna 21.02, mutta vaan yhden kerran. Että se oli vähän semmoinen fiilistelyjuoksu. Et siellä on semmoinen tavoite. Ja 400 tavoite 46 sekuntia alkava aika. Eli kunhan pääsee alle 47 sekkaa, eli vaikka 4.699, niin mä oon päässyt tavoitteeseen. No paljon menee Cooperissa? Mä juoksin syksyllä 3235 ja mun puolustukseksi mä oon treenattanut tosi paljon kestävyyttä sen jälkeen. Mä melkein väitän, että mä vetäisin ehkä 3400 nyt. Joo. Mutta silloin 3235, oli sekin ihan hyvä. No on. Kuinka paljon nopeampi lentävä 100 metriä sulla on kuin telineistä lähdettyä? Tähän varmaan voisi vastata aika tarkkaakin, mutta kyllä siitä semmoinen melkein sekunti lähtee pois. Niin kuin ihan jokaisella sataisen juoksella. Se ei ole mitenkään mun semmoinen, että multa nyt lähtee sekunti. Et se on ihan fakta, että kun sä, tässä kun on maaliviiva, niin kun sä tuut täältä vauhilla, niin sun ei tarvii reagoida eikä kiihyttää eikä mitään. Sä oot heti maksimijuoksussa, niin kyllähän se silloin tulee paljon nopeammin. Että kyllä mä niin kuin johonkin pikkusen yli 9 sekkaan pystyisin juoksemaan lentävänä sataisen. Mä juoksin äsken 15.6 sataisen, mutta mikä on hyvä aika sunnuntai-juoksijalle? En mä halua olla ilkeä, en mä osaa oikein sanoa, mutta kyllä mun mielestä 15 on jo niinku, tää on ihan rehellisesti sanottuna ihan hyvä aika, siis niinku sanotaan semmoiselle, kukaan ei juokse sprinttiä. Siis korjataan nyt, ei juokse ollenkaan. Niin. Varmaan niinku aikuiselle miehelle voisi sanoa tälle, että jos voittaa pienen yleisurheilevan tytön, niin se on ihan hyvä. Ja pienet yleisurheilevat tytöt juoksee semmoisen 13, 14, 15 iästä riippuen, niin se on ihan hyvä. No on kyllä tosi kovia aikoja. Minkälainen on pikajuoksijan ihan ne ruumiin mitat? Okei, tämä voi olla nyt vähän omaa taskuun pelaamista, mutta ainakin yksi mun entinen valmentaja vähän sanoi semmoista, että se olisi suurin piirtein tässä 180 paikkeilla pituudelta, ehkä jopa pikkusen alle. Että niin kuin joku Bolttikin, niin hänellähän ei ollut mikään niin kuin optimipituus, että kuitenkin kyllä tavallaan niin kuin vähän lyhyemmällä varrella kuin Boltilla, niin on helpompi päästä siihen maksimivauhtiin sitten. Mutta ei sitten taas liian lyhyt jalka, niin eihän, on sillä pitää juosta vähän sitten nopeammin. Että kyllä varmaan tämmöinen NS-keskipituinen suomalainen on mun mielestä paras. Onko sillä sitten, että onko pitkät reisiluvut
lyhyt sääriluun, minkälaiset niin kuin jalan mitat kannattaa olla tai sitten suhteessa jalkojen mitat, niin sitten keskikropan mittaa? Kyllä se varmaan niin on, että olisi hyvä olla suhteessa pitemmät jalat kuin niin. Selkä. Et mähän olen itse aika tämmöinen perussuomalainen, että aika tasapaksu selkä ja suht pitkä, ei nyt mikään maailmanpisi selkä, mutta siis ei ole todellakaan semmoinen, että mies pelkkää jalkaa. Et ei se mun mielestä mikään niinku hirveä apu tässä ole tämä mun mitoitus, mutta et eihän se todellakaan mikään esteet juoksisi kovaa. Et monilla maailman huipuilla on ihan niinku samanlainen ruumiin rakenne ja sillä pystyy juoksemaan kovaa. Mutta mun mielestä optimi olisi se, että totta kai sulla on pitkät jalat, että niin, nehän tässä pääasia. Kyllä. Sitten tällainen tosi helppo kysymys myös, että kuinka saada nopeutta 100 metriä? Kuinka voisi parantaa aikaa? Nyt. Joo. No varmaan juoksutekniikka on ihan se eka juttu, että pitää lähteä totta kai sieltä niin kuin perusasioista eka liikkeelle. Sen jälkeen voi mennä vähän tuommoiseen hifistelyyn, mitä vaikka tänään tehtiin treenissä, että hakee sitä ultimaattista herkkyyttä. Että kyllä varmaan eka katsoo sen, että juoksun vaiheet on kohdalla. Et alkukiihytys on aggressiivinen ja matala ja sitten maksimijuoksuvaiheessa ollaan pitkänä ryhdikkäänä. Et varmaan niistä kannattaa lähteä liikkeelle. Mikäs se kolmas vaihe? Onko se vain, että se maksimikiihtyvyys pysyisi hyvänä siellä lopussakin vai maksimivauhti? No oikeastaan ehkä satasella kolme vaihetta on kiihytys, siirtymä siihen maksimijuoksuun ja maksimijuoksu. Niin. Jos haluaa ottaa vielä neljännen, niin se on se viimeiset 3 metriä heittäytyminen, mutta silläkin voi ottaa vähän aikaa pois. Aivan. Minkä takia Suomessa ei ole alitettu 10 sekuntia? Osaatko kertoa? toi on kyllä paha, että okei, mä sanoin nyt sen, mikä mä haluaisin sanoa, että meillä ei ole douppaajia ollut. Että mä oon kyllä rehellisesti sitä mieltä, että sen voi juosta puhtaana, mutta kyllä varmaan aika moni ei ole puhdas, ketkä on juossut alle 10. Ja eihän sitä tarvitse salailla, monihan on jäänyt kiinni. Niin. Mutta se on varmaan isoin syy, mutta en tiedä sitten, miksi meistä puhtaista kukaan ei ole juossut. Ja 100 metriä on kuitenkin kanssa, vähän niin kuin sitten taas voimailulajit myös, niin se on niin fyysinen, tai silleen niin kuin fyysisistä ominaisuuksista, mihin sitten verrattuna taitoon, niin kuin douppauksella pystyy enemmän vaikuttamaan. Niin. Ja siis Suomessa pitää sanoa, että testauskulttuuri voimailunkin puolella on niin eri maata kuin muissa maissa. Ihan, se on vaan nyt fakta. Mm. Ei siihen niinku tarvii jäädä roikkumaan, mutta se nyt vaan kyllä, kyllä. Joo. Mullakin pari viikkoa sitten kävi kotona yllätystesti tekijät, niin kyllä ne käy vaan testaa. Ja siis mullakin on käynyt yllätystestin tekijät kotona. Ja viime vuonna testattiin 3 kertaa, vaikka mä oon tällä hupiukko-urheilija. No tossa, että minkälaiset lämmöt ennen räjähtäviä lähtöjä, niin onko ne niinku jotain ton tyylisiä? Mitä sä teet sitten kisoissa just ennen sitä kisamatkaa? Ne on aika ton tyylistä, että ei ehkä tommosia hyppyjä ja heittoja ton tyylistä ei oo, että se on enemmänkin just mitä tehtiin aluksi, polvennosta juoksua, jalaheilutuksia, saksijuoksuja, tommosia, niin mun kisaverkko on aika saman näköinen mikä tänäänkin. Mä teen sitä vaan pikkusen niinku perusteellisemmin, mutta se on niinku aika yksinkertaista kuitenkin. Mutta siinä menee se tunti vähintään, että kyllä siinä niinku hikoillaan jo siinä verryttelyssä. Joo. No sitten tietenkin kiinnostaa paljon perusvoimatasot. Ensin kysytään nämä, mitä tuli paljon, melkein yhtä paljon kuin että paljon penkki, mutta tuli, että jalkakyykkyyn liittyen ja etukyykkyyn ja onko paljon mikä on puolikyykky, paljon on syväkyykky ja tällaisia. Me ei ihan hirveästi tehdä oikeastaan niinku 2 jalan kyykkyä isoilla painoilla. Et meillä on enemmänkin yhden jalan kyykkyä. Siinä mä teen jollain 130 kiloa parhaimmillaan niinku sarjaa. Me ei ykkösmaksimi olla testattu ihan vain sen takia, että pysyy paikat ehjänä. Et ainoat, missä me ollaan testattu ykkösmaksimi, on oikeastaan rinnalleveto. Ja hupiukkoillessa syksyllä oli pakko kerran testata penkki. Ja no se nyt meni. Tämä ei ole hyvä tulos, mutta mä oon silti ylpeä tästä harjoittelematta 100 kiloa, niin mä olin sen takia aika ylpeä siitä. Se on just siinä, niin kuin just se raja rikkoutu. Ja ei yritetty yhtään, niin kuin, että olisiko mennyt 105, että me jätettiin se siihen 100. Että oon mä junnunpana joskus 18-vuotiaana, kun me oli ehkä vähän isompi ego kuin tällä hetkellä, niin oli pakko treenaa penkkiin. Niin mun niin kuin personal best on 110, mutta se ei ehkä tällä hetkellä menisi rehellisyyden nimissä. Mitä? No melkein 1,5 kertaa oma paino ilman treeniä, niin on se kyllä kova. Toisaalta
Elmo lakkaa 140 kiloa penkistä. Se on ai kyllä. Saakeli. Okei, no nyt meni vähän nöyryksi. Siis se pitää sanoa tähän, että siis kommenttiosio tuli ihmisiä just, että ne ei uskonut. Että ei varmasti tule tollaiselta yleisurheilijoilta. Kyllä. On se kyllä kova. No joo. Siis ihan älyttömän. No sitten, tekeekö pikajuoksijat kestävyystreenejä esim. Pyörällä, soutulaitteella, hiihtämällä, muuta vastaavaa? No, oot sä ehkä vähän poikkeuksia? Mä oon ehkä vähän poikkeus. Mä luulen, että kovin moni muu sprinteristä ei tee, mutta mä teen kyllä. Mä hommasin itse asiassa nyt korona-aikaa, kun ei uskalla käydä hirveästi niin kuin turhan takia salilla. Totta kai me salitreenit tehdään siellä, mutta mä oon välttänyt sitten kaikkea muuta, mitä ei ole pakko tehdä siellä, niin teen ne muualla. Niin mä astin nyt kuntapyörä kotiin ja kyllä mä sillä puoli tuntia illassa pyöräilen aina. Joo. No mites sitten, onko ollut haastavaa yhdistää opiskelut, työt ja urheilu? On. On. Kyllä. Silloin kun mä olin vielä opiskelija puhtaasti ja urheilin, niin se oli mun mielestä easy. Et mun opinahjo, mikä se sanotaan, tiedekunta, mitä mä opiskelen, niin se on niinku helppo tehdä urheiluohella. Mutta sitten mä menin tekemään puolipäivä töitä tuossa reilu vuosi sitten aloitin. Ja sitten mä tein vähän kolmeen samaan aikaan, että mä olin pari tuntia päivässä töistä, pari tuntia päivässä opiskelin ja sitten jonkun 4 tuntia päivässä treenasin, niin se oli suoraan sanottuna ihan kauheeta. Luen kiitos, mä valmistuin 2 viikkoa sitten. Onneksi olkoon. Kiitos. Mä oon lukenut sen, miksi sä valmistuis, mutta mä oon jo unohtanut sen. Niin kerro vaan kaikille. Mä oon nyt kauppatieteiden maisteri, ei kerro koko totuutta, opiskelen tietojärjestelmätieteitä, mutta sillä ei ole omaa tuommoista tutkintonimikettä ja meistä tulee kauppatieteiden maisteri. Joo. No paljon kun sulla oli 100 metriä 16-17-vuotiaana? 16-vuotiaana 10.96-16-vuotiaana. 17-vuotiaana 10.74 suurin piirtein. Joo. Sitten 17- ja 18-vuotiaana oli loukkaantuminen. Olin suurin piirtein samoissa. Mutta sitten 18-vuotiaana tuli harppaus ja silloin mä pääsin 10.59. Joo. Ei perhänä, nyt menee kyllä itsekin sekaisin. No mut lähin sieltä niinku 10.90 ja pari vuoden sisällä sain pudotettua sen 10.50. Aika kova on ollut kyllä niinku 16-vuotiaana toi. No joo, mä olin kyllä niinku ja sanoit, kova. Että silloin rupesit keskittyä siihen. Joo, se oli. Mä joskus 16-vuotiaana junnuna silloin mä voitin elämäni ensimmäisen Suomen mestaruuden 16-vuotiaissa ja silloin mä juoksin just semmosia 11 sekkasia, 10-90 aikoja parhaimmillaan, niin silloin futis oli mulle vielä niin päälaji. Et sen jälkeen mä olin vaikka SM-kisoissakin, eli sille, että vitsi, että meillä on futisturnaus viikon päästä, no käydään juoksemassa. Sitten vasta vuosi sen jälkeen mä lopetin futiksen ja aloin juoksemaan pelkästään. Joo. No mikä tällä hetkellä oikeastaan sun urheiluuran suurin tavoite ajallisesti ja tietenkin sitten niin kuin muuten? Niin, mä oon nyt saanut menestystä Suomen tasolla ja vaikka nyt ei voi sanoa, että nyt hallitaan Suomea totaalisesti, kun otti yhden Suomen mestaruuden, mutta nyt seuraava tavoite on, että pääsis tuonne niinku Euroopan kentille. Et viime vuonna, kun mä juoksin 10.30 aikoja, niin ne on ihan hyviä tuloksia, niillä alkaa pääsee jo hyvällä tuurilla vaikka johonkin vähän heikompitasoisiin timanttiliigan kisoihin ja tommosiin, mutta mä haluaisin nostaa sen tason sinne, että jos on vaikka Keski-Euroopan vähänkään isommat kisat, niin mulla olisi mahdollisuutta olla siellä ja pärjätä siellä oikeasti. Mitä se sitten vaatii aikaa? No se vaatisi, no jos puhutaan nyt 100 metristä, niin se vaatisi 10-20 alle. Et varmaan niin kuin 10-10. Mutta nyt kun mä oon ehkä nyt panostamassa enemmän 200 ja 400, niin 200 se tarkoittaisi 20-50 alle ja sitten 400 metrillä 46 alaosia. Oletko käynyt vielä juoksemassa yhtään 200 tai 400 metrin kisaa? 200 metrin kisoja on tullut. Ei ole kovin montaa, mutta kyllä niitä viime kesänäkin pari tuli ja toissa kesänä. Niitä on aina pari tullut aina kesään, mutta kyllä se on. 400 metrin mä oon juossut ulkokisossa vaan kerran viime vuonna. Et mä vedin sen ilman treeniä niin kuin puhtaan sprinterinä 4.881. Että se oli, kyllä mä nyt johonkin top 10 pääsin Suomessa. Et siinä mielessä se oli ihan hyvä aika, mutta on se vielä kaukana niin kuin oikeasti hyvistä ajoista. Niin. Sitten täällä on tietenkin kova haaste, eli Samuli Samuelsson on Suomen nopein mies, koska teillä on seuraavat kisat. Niin, en tiedäkään, että milloin me ollaan samalla viivalla. Että mä kyllä tiedän oman kisakalenteri aika hyvin.
mä luulen, että me ollaan ehkä Paavo-Nurmin Gamesissa seuraavan kerran vastakkain. Että, no tohon mä voin kommentoida sen verran, että et tota, jos katsoo Suomi-Ruotsin maaottelun viime vuodelta tai, tai oikeastaan niin kuin minkä tahansa kisan viime kesästä, niin tota, voi miettiä uudestaan, että kuka se nopein on. Et tota, totta kai, joka kesä on aina eri tilanne. Nyt voi tilanne kääntyä toiseen suuntaan, mutta ei mitään anneta ilmaiseksi. Niinpä, ja ei mitään pahaa verta, mutta mun mielestä on hyvä, että kisat on mielenkiintoisia vähän niin kuin jonkunnäköisten kaksinkamppailujen tai selkeästi, että siellä on hyvät henkilöt vastakkain ja sitä niin kuin seurataan, eikä ei seurata pelkästään sitä aikaa vähän niin kuin, vaan nimenomaan sitä niin kuin urheilijoiden välistä taistelua. Joo, ja kyllä siihen mediakin aika viime vuonna hyvin loi semmoista vastakkainasettelua, vaikka ei meillä välttämättä mitään niinku biffiä tai muuta ollut, mutta siinä oli mutta siinä oli hyvä asetelma, että toinen on semmoinen, en keksinyt tähän parempaa sanaa, anteeksi, tämä ei ole mikään haukkuminen niin tarkoitus, mutta semmoinen vähän niin kuin median lellikki, kuka pääsee helposti otsikoihin, ja mä olin tavallaan sitten se musta hevonen siellä, no, kuka tuli vähän puskista, ja sitten mä otin sen mestaruuden, niin mun mielestä siinä oli hieno semmoinen asettelu, että semmoinen mestari suosikki vastaan sitten musta hevonen, niin tuommoisiahan kaivataankin urheiluun. Ehdottomasti. Kuinka paljon terveydellisiä ongelmia sulla on ollut urasi aikana? Onko ollut mitään? On ollut, nuorempana oli paljon takareisivaivoja, mutta nyt pari viime vuotta on ollut kyllä tosi ehjä. Pieniä loukkaantumisia, semmoisia, missä on mennyt pari viikkoa parannellessa, mutta varsinkin joskus 17, 18, 19-vuotiaana niin oli tosi paljon takareisivaivoja. Joo. Ja se on aika yleinen vaiva pikajuoksussa, mutta nyt mä oon päässyt kyllä hyvin niistä eroon. Joo. Mäkin voisin olla maailman vahvin mies, jos mä pystyisin ilman loukkaantumisia treenaamaan 20 vuotta. Että oikeasti et se on se niinku niin tärkeä juttu, että pystyy ehjänä treenaamaan pitkään. Niinpä. Toivottavasti sullekin nyt tulee sellainen mahdollisimman pitkä kausi siinä, ettei ole mitään ongelmia. Niin kyllä se, vaikka nyt alle 10 alitus, että niin, olisi mahdollinen, mutta se on ainoastaan mahdollinen, jos on niinku, ei ole mitään loukkaantumisia siinä jaksoaikana. Kyllä. Pitää saada hyvä kausi ja sen jälkeen hyvä kausi ja mielellään sen jälkeen hyvä kausi. Jos se tulee yksi huono kausi väliin, niin pitää taas aloittaa homma. Ei ihan alusta, mutta melkein. Näinpä. Joonas Rinteeltä. Hänen kanssaan pitää lähteä 800 metriä tai 1500 jossain vaiheessa kokeilemaan. Niin, 400 metrille tähtäämisen myötä Williamilla on tullut varmasti paljon enemmän kestävyyden ja nopeuskestävyyden harjoittelua. Mutta millaisilla treeneillä hän mittaa kestävyyden kehittämistä ja mille tasolle sen pitäisi kehittyä? Joo, me ollaan testattu useammallakin tavalla, esimerkiksi syksyllä nyt se Cooperi, mutta se nyt ehkä ei ole niin semmoinen lajioman, että se on, sillä ei nyt niin väliä, mitä mä juoksin Cooperi, mutta me ollaan käytetty 500 metrin testiä, jota suoraan sanottuna vihaan. Ei olisi viharakkaussuhde, vaan vihasuhde, että mä oon nyt sen keväälläkin pari kertaa juossut, että se on niin kuin, että jos mä jaksan juosta 500 kovaa ja pystyn pitämään nopeuden silti hyvänä, niin se tarkoittaisi niin kuin sitä, että mä jaksan josta 100 metriä kovaa, 200 metriä kovaa, 400 metriä kovaa. Et 500 metrin testi on ollut esimerkiksi yksi. Sanoit, että vasta 16-vuotiaana rupesit keskittyä tuohon niin 100 metriä vasta, mutta minkä ikäisenä sä huomasit, että sä oot niin erityisen nopea? Varmaan just ala-asteella. Et mulla on hyviä muistoja. Meillä oli aina koulun kisat kerran vuodessa. Joo. Ne oli ihan hirveän verisiä vääntöjä. Siellä oli 60 metriä pituushyppy, korkeushyppy, tollaset. Niin kyllä mä sieltä niin kuin melkein joka vuosi tulin kultamitalikaulassa 60-60 metriltä. Mutta täytyy kyllä tunnustaa, että en ihan joka vuosi voittanut sitä. Kyllä mä niin kuin yleensä noissa koulujen välisissä kisoissa, no yläasteella nyt ne oli aika helppoja voittaa, kun silloin oli jo vähän niin kuin vanhempi ja osasi juosta paremmin. Mutta ala-asteella sen niin kuin huomasi, että pärjää. Jollakin on siis sun päänahka ala-asteelta. Voi sanoa, että edellisen kerran kun kisattiin, niin voitin kyllä Williamin. Mä luulen, että tyypit muistaa sitä aika hyvin. No sitten täällä on, että mitä voisi ottaa Suomi-mallia huippumailta? Niin onko mitään nyt tällaista harjoittelua tai olosuhteisiin liittyen? Et siitä toisesta aiheesta jo puhuttiinkin, mutta onko harjoittelu ja olosuhteet? Niin mitä voisi muuttaa sun mielestä? Niin, no olosuhteet varmasti, että kyllä sitä monesti jossittelee, että jos kylmässä kelissä treenataan tai vaikka kun katsotte sitten sen videon, että miltä ne hallikaarteet näyttää, että minkälaista se juoksu siellä on. Mm. Että sitten jos miettii, että meillä olisi aina leiriolosuhteet, että olisi aina tosi hyvä lämpö,
niin kyllähän niistä treeneistä saisi, jos joka treenissä saisi vaikka 2% paremmin irti, niin kyllähän se vuoden tasolla tekee sitten hyvin. Että tietty olosuhteet ei ole niin kuin pikajuoksu ihan parhaat Suomessa. Kyllähän me pärjätään, mutta ne voisi olla paremmat. Ja toinen, minkä mä vasta tässä viikko sitten älysin, kun kuuntelin Anni-Mari Kortteen kirjaa, että siinä puhuttiin paljon sitä, että mennään leirille ulkomaille ja siellä treenataan muiden niin kuin maailman parhaiden kanssa. Että täällä me treenataan maksimissaan oman treeniryhmän kanssa. Monesti juostaan siltikin eri aikaa vetoja. Että pitäisi niin kuin enemmän ehkä haastaa ja tehdä yhteistyötä samalla sit muiden huippujen kanssa. Toi on varmasti se, että pääsee treenaamaan muiden huippujen kanssa, niin se merkkaa ihan älyttömästi, että tosi pienistäkin maista tulee isoja määriä, vaikka nyt pahvamiesurheilun huippuja, sen takia, että vaikka siellä ei ole välttämättä se edes geenipuuli tai silleen niin kuin hirveästi väestöä, mutta siellä on se, niin kuin, ne kaikki treenaa porukassa siellä ja se niin kuin luo itsessään niitä huippuja, että selkeästi, jos sä totut siihen, että se taso on tämä, vaikka se olisi se maailman huippu, niin sit sä automaattisesti kyllä hakeudut myös sinne niin kuin itse. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja mäkin oon vuosia treenannut itekseen. Mä sain nyt syksyllä treenikaveri, joka on tosi kiva juttu, mutta meillä on kuitenkin niin kuin vaikka kestävyysominaisuudet ihan eri tasolla. Niin meillä on monesti vedot silleen, että mä juoksen 2 metriä eellä ja hän sitten tulee perässä. Et mun rooli on tavallaan, että mä vaan yritän olla mahdollisimman niin kuin isosti voittaa hänet. Mutta sitten mullakin on just unelma, että mitä jos mun treenikaveri olisi vaikka 400 metrin maailman paras, niin vitsi, kun olisi siistiä päästä treenaamaan semmoisen tyyppin kanssa, että jos mä vaan niin yrittäisin pysyä siinä perässä joka treenissä, niin siinä varmaan kehittyisi tosi hyvin. Kyllä. No mikä Suomen mestarin ennätys vauhdittomassa pituudessa on? Ai vitsi. Mä tunnustan, että mä oon huono tässä, mutta mun ennätys on 3.09. Joo, 3.09. Että ei sillä kyllä torille päästä, mutta ei se nyt ehkä maailman huonoinkaan ole. Kuinka paljon jalanpohjan pituus vaikuttaa juoksijan potentiaaliseen maksiminopeuteen? Onko asia merkittävä? Joo, mä huomasin tämän kysymyksen etukäteen. Mä aamullakin ihmettelin, että mitä mä tähän vastaan. Siis no periaatteessa lähtee teorisoimaan, että jos mun askel on 2.30 metriä, niin sitten mä ajattelin, että mun jalka on noin 28 senttiä pitkä. Että onko se, että jos mulla olisi vaikka ihan hirveän iso mono, vaikka sanotaan 34 senttiä, että saisinko mä sillä sitten askelpituutta lisää. Mutta toisaalta, jos sun kroppa on tässä, niin että sä vois silti askeltaa niinku tänne kilometrin päähän, kun painopiste menee sitten niinku väärään kohtaan. Että se painopiste on kuitenkin tultava siihen sun alle, että sä pystyt juoksemaan. Että mä ehkä vastaan tähän niin, että jos sitä on jotain hyötyä, niin se on erittäin marginaalista. Joo. No sitten, onko pituudella ja kehonpainolla vaikutusta nopeusjuoksussa? Pituudesta vähän puhuttiinkin, mutta miten sitten toi kehonpaino? Mun mielestä on, sano kuka mitä tahansa, niin on. Koska Stephen Hawkingkin sen tietää, että kiihtyvyyteen vaikuttaa voima ja massa. Ja jos sulla on ihan saakelisti voimaa, mutta sä painat 1000 kiloa, niin ei se massa liiku yhtä nopeasti kuin tyyppi, kellä on vähän vähemmän voimaa, mutta huomattavasti enemmän. Ei se huomattavasti vähemmän painoa. Kyllähän se moottoripyöräkin kiihtyy nopeammin kuin perusauto, kun se on kevyempi. Joo. No täällä kysyttiin nyt, mitä me mietittiin tuossa treenivideollakin, että paljon on kevennys hyppykorkeus. Mä en ihan ole varma, mutta joku 64 olisiko paras. Et se on ihan ok, mutta se ei ole semmoinen, millä mä ehkä ylpeilen. Et semmoinen ihan perushyvä. Kuinka paljon lyhyillä, jos verrataan korkean tason pikajuoksijan juoksutekniikkaa normikaverin juoksuun, niin mitkä ne suurimmat erottuna? Tässäkin tuli tuossa treenivideolla, mutta käydä tässäkin vähän läpi. No ainakin varmaan just ne juoksuvaiheet, että normitallaaja on aika lailla samassa asennossa, oli se sitten alku ja loppu. Yleensä vähän kyyryssä, mutta sitten huippupikajuoksijalla on selkeä tietty formi, ekat 30 metriä, sitten se siinä 40-50 metrin kohdalla tulee se muuntumisvaihe, missä sitten pikkuhiljaa noustaan siihen ryhdikkääseen maksimijuoksuun, joka on sitten niin kuin pystysuora aika lailla. Et siinä on ne jokainen selvä vaihe ja ne on puhtaita. Et
kuntoilijalla se helposti on sitten semmoinen hirveä etukyyry, ryminät, kaavitaan joka sentti, mitä saa. Varmaan se on iso ero. Joo. Vaikka sä tuossa ihan alkuun sanoit, että sä oot hirveä laiheliini, mutta täällä on joku maininnut, että aika lihaksikas kaveri juoksuun. Onko lihaksista hyötyä lajituloksen parantamisen kannalta vai kiinnostaako myös estetiikka? Joo, toi on mun mielestä hauska, kun siinä on se kuva Suomi-Ruotsi maaottelusta. Niin mä oon siinä samanlaisessa kunnossa kuin nyt ja saman painoinen. Mutta tässä on taas se, että miten joku voi näyttää vaikka telkkarissa. Tai kun tulee just sopiva kohta, kun jännittää lihakset ja varjo tulee oikealta kohdalta. Niin mä oon samanlainen kuin nyt tässä ja mun kädet näyttää ihan valtavilta siinä. Mutta ei tämmöiset nää on. Että totta kai estetiikka vähän kiinnostaa, mutta kyllä tässä mennään lajien ehdolla. Kyllähän mäkin voisin treenata ja vähän haluaisinkin pikkusen isommat haukukset, mutta mun mielestä se on niinku, se on vaan hidaste tässä, jos ne on liian isot. Ja kyllähän nyt niinku 100 metrin juoksijat jo pelkästään sen lajin takia on niin esteettisessä kunnossa, että en nyt tiedä tarviiko sitä mitenkään erikseen miettiä. No ei varmaankaan. Laajin kysymys ehkä tähän, että millä tavalla sun treenikausi niin kun jakautuu ja minkälaista nyt treeni on erityisesti tässä kisakaudella, et vaikka treeniviikko? Joo, no meillä on aika selkeät vaiheet kaudessa ja ne on aika samanlaiset melkein niin kuin jokaisella, oli sitten pituushyppää tai pikajuoksia, että siinä toistuu ne samat kaavat. Eli syksyllä treenikausi alkaa yleensä joko aika lailla lokakuun alusta. Siinä mennään peruskuntokaus ykköstä, se on lokakuu, marraskuu oikeastaan. Se on semmoista paljon määrää matalilla tehoilla. Sitten on joulukuu ja tammikuun alku, peruskuntokausi kakkosta. Määrää pikkusen vähemmän pois lisää tehoa, mutta siltikin tehdään paljon duunia. Sitten tulee tammi ja helmikuu, on hallikauteen valmistavaa kautta ja hallikausi. Sitten hallikausi on ohi, niin maalis-huhtikuu on peruskuntakaus kolmonen, joka on sitten taas peruskuntakausi kakkosesta sieltä syksyn. Niin siitä taas pikkusen vähemmän määrää pois ja lisää tehoa. Ja sitten oikeastaan alkaa sitten kilpailun valmistavaa kausi, mikä on nytte, ja sitten ihan kohta alkaa kisat. Et syksyllä enemmän määrää. Määrä on täällä ja teho on täällä ja sitten se pikkuhiljaa sahaa. Ihan tollai perus niin kuin lineaarinen periodisaatio vaan. Joo, että ei se loppupelissä ihan hirveän rakettitiedettä kuitenkaan ole. Ei se ole. Että varsinkin, että sitten kun katsoo, niin kuin sanoit, että aika lailla noin kaudet rakentuu samalla tavalla kaikilla yleisurheilijoilla, mutta sinne omaa lajiin vaan suunniteltuna. No mitäs sitten tässä kisakaudella, että miten sinulla monta treeniä tulee viikossa nyt esimerkiksi ja joo, no tämä on niin kuin aika ihmeellistä aikaa, menee itselläkin totutellessa tähän, että meillä on tällä viikolla, jos lasketaan pelkästään semmoiset kunnon treenit, missä oikeasti niin kuin tehdään. Tämä oli vähän puolivaiheella, että oliko tämä, niin kuin, tämä oli semmoinen valmistava treeni ehkä, että tämä oli 0,7-kertainen treeni. Mutta siis se on 3 kunnon treeniä oikeastaan viikossa vaan niin kuin tässä kilpailun valmistavalla kaudella. Sanotaan nyt, että tässä on vajaa viikko kisoihin. Et sitten se on niin iso ero, että kuukausi sitten meillä oli 14 treeniä viikossa. Et silleen tuntuu hassulta, että miten 3-14 mennään sinne 3. Mutta joo, semmoisia määriä. Kuinka paljon sä itse näkisit, että nopeus kautta räjähtävyys on kiinni lahjakkuudesta? Ja kuinka paljon sitten taas siitä omasta työmäärästä? Mun mielestä, tai mä näen sen niin, että se on vaan niinku karu realiteetti, että se on isosti syntymästä, mitä oot saanut. Että kyllä mä tiedän pikajuoksijoita, ketkä tekee tosi paljon töitä, treenaa huolellisesti, mutta ei, niiden ajat ei ole mitään niinku hirveän hyviä. Että tää on siinä mielessä hieno laji, mutta toisaalta tää on kyllä pirun karua peliä, että jos sulla ei tullut hyviä kortteja pikajuoksijaksi, tai sanotaan näin, että jos sulla on tosi huonot kortit pikajuoksuun, niin ei susta koskaan voi, vitsi kun ikävä sanoa tämä ääneenkin, mutta ei susta koskaan voi tulla mitään vaikka Euroopan tason juoksijaa. Susta ei voi ikinä tulla mitään. Niin, onpa karseeta. Että joskus 80-70-luvulla, joskus back in the day kuulemma tehtiin paljon tällaisia, mun koutsi on siis liikuntatieteen professori, tietää aika paljon tutkimusjuttuja, niin
Niitä tehdään nykyäänkin, mutta ennen tehtiin enemmän. Ne otetaan lihaksesta se pala, mistä näkyy suhteessa sitten nopeat solut ja kestävyyssolut. Mm. Ja sit, niinku, sitä on harrastettu joskus enemmänkin, että katsotaan niinku nuorena jo, että onko susta mihinkään ilman mitään niinku treenejä. Katsotaan lihaksesta pala, että oot sä nopea. No et oo, no vaihan lajia sitten. On kuullut, että jos ei junnuna mene jotain tiettyä aikaa, niin ei susta niinku aikuisenakaan voi treenaamalla tulla mitään. Että vaikka sullakin on tullut niinku kehitystä, siitä 16-vuotiaasta nähden, mutta on sun niinku jo 16-vuotiaana ja varmaan olisi ollut silloin yläasteellakin jo aika kovia aikoja, mutta sitten varmaan ne yläasteella olevat, jotka jos silloin sanotaanko jotain 14 sekuntia, 15 sekuntia, niin tuskin heistä olisi voinut niinku tulla saman tason juoksijoista, vaikka olisi tehnyt ihan kaikkeensa. No niinpä, et ei se mun mielestä edellytä sitä, että sä oot mikään niinku junnu lupaus välttämättä, niin. Mutta kyllä semmoinen perusnopeus pitää olla. Että sä varmastikaan, jos 15-vuotiaana juokset 17 sekkaa satasin, niin tuskin se tippuu sinne niinku 10-40 aikoihin vaikka. Jos sun pitäisi saada olympiapaikka Pariisiin 100, 200 vai 400, niin miltä sä haluaisit saada sen? Niin. Kyllä jos mä saisin valita ihan minkä vaan, niin mä ottaisin sen 100. Mutta mä uskon, että todennäköisimmin mä nappaan sen 400. Joo. Itsellä ei ole enempää kysymyksiä tai katsojiltei nyt muita tullut. Siis ihan älyttömän paljon taas kiitoksia, että päästiin treenaamaan, kysymään kysymyksiä. Kiitoksia Suomen nopeimmalle miehelle. Mutta katsotaan, että muuttuuko se tänä vuonna. Et sitten et ehkä ensi vuonna tehdään eri Suomen nopeimman miehen kanssa videota. Ja, kaikki Viljamin sosiaaliset mediat löytyy kuvauksista, sieltä pystyy seuraamaan hänen matkaa ja kisakokemuksia. Nyt olet paljon aktivoitunutkin siellä, että suosittelen paljon pistää seurantaa. Kiitos taas, oli ihan älyttömän hauskaa. Hei, joo, kiitos munkin puolesta. Mä olin ihan innoissaan tästä ja varmaan huomasikin, että tässä oli semmoista pientä tsemppiä päällä koko ajan. Ja toivottavasti ainakin, niin ei mitään, sairaan hauskaa. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.